AuvoSnap on 5 minuutin hoito, joka muuttaa olosi hetkessä. Se on kuin supernap, rentouttava, mutta samalla virkistävä. Kun keho saa kokemuksen turvasta ja rauhasta, hermosto voi siirtyä kuormituksesta kohti palautumista. Kierrokset laskevat, hengitys syvenee, mieli kirkastuu ja olo kevenee. Snap-hoito perustuu lempeään miellyttävään kosketukseen ja aidosti läsnä olevaan turvalliseen kohtaamiseen. Mukana on myös aivan erityinen tätä hoitoa varten tehty rentouttava musiikki. Hoito on kevyt ja turvallinen, mutta silti todella vaikuttava kestonsa nähden. Tämä täysin Suomessa kehitetty ainutlaatuinen hoitomuoto auttaa purkamaan stressiä ja ylivireyttä, tasapainottamaan hermostoa ja palauttamaan sisäistä rauhaa. Lopputulos on usein samaan aikaan rentoutunut ja virkeä, kuin lempeä uudelleenkäynnistys keholle ja mielelle. AuvoSnap sopii kaikille ja sen voi tehdä helposti myös työpäivän aikana, vaikka työpaikalla. Vain 5 minuuttia ja kehomieli saa kokemuksen turvasta, rauhasta ja palautumisesta.